Siinä on totta kai se matsi ja taustalla, mikä on tärkeä, mutta sitten on nämä ihmiset, just, jotka jakaa se saman intohimo, eikä niitä tarvitse välttämättä olla niin mitään parhaat kavereita. Sä et välttämättä näe niitä missään muualla kuin matseissa, mutta sitten sä tiedät kumminkin, että kaikilla on niin se yksi yhdistävä asia siellä matsissa. Kannattamisella saa annettua pelaajille hyvää drivea ja mun mielestä se näkyykin hyvin, että siellä kentällä meidän pelaajat antaa kaikkensa ja pelaa erittäin suurella sydämellä. Ykkösessä tuli voitto ja oltiin yhtäkkiä siellä kärjen tuntumassa. Niinhän se loppujen lopuksi se nousukin sieltä tuli ja oli meidän jätkien ansio, vaikka toki vaati Kotkaltakin snadin sulamisen siinä. Se oli yhteistä onnellisuutta, kun sä katsoit ympärille, sit siinä oli niinku epätodellista, että se tuli niinku kaikille semmoisen shokkina ja sit ihmiset vaan niinku oli onnellisia ja ei varmaan moni pystynyt sisäistämään se tilan. Kävikö tässä nyt oikeesti näin, että noustaan voittamaan tuonne Veikkausliigaan. Skeptikothan manaili, että IFK:sta on mihinkään liigaa ja tuommoinen amatöörinippu ja näin, niin tavallaan halus nähdä sen liigan ja sit halus päästä myös näyttämään. Pärjätään liigassa ja totta kai sitä derbyä menossa kanssa. Molemmilla on isot näkyvät kannattajapäädyt ja se ei ole pelkästään siellä kentällä mistä kamppaillaan siitä herruudesta, vaan se on myös siellä katsomoissa, että molemmat haluaa, että oma meininki on kovempaa, on parempaa kuin toisella ja jatkuu siellä sit kanssa se vääntö. Kun derbys tulee voisi sanoa voittomaali siihen omaan päätyyn, onhan se niinku, ei mikään maali tunnu yhtä hyvältä kuin se. En mä osaa ehkä sanoiksi pukea sitä tunnetta, että käsin kosketeltavaa onnellisuutta ilmassa, että ilosta porukkaa. Itelle riittäisi, että joukkue näyttäisi IFK:lta, siellä pelattaisiin yhtä suuren sydämen IFK:lle kuin aikaisempina vuosina ja meillä olisi semmosia jätkiä jengissä, jotka antaa kaikkensa IFK:lle.